Ja vastakkain Buggles ja Washington aloitushypyssä. Ja näin Matti Eskola kävelee keskiympyrään ja pistetään peli vauhtiin. Karhu hyökkää. Pallo Bojan Sarsevicin käsissä. Häntä Appleby siinä varjostaa. Cameron Halsey ei päässyt. Hyvä puolustus oli siellä Saarijärveltä. Ja Bojan Sarcevic ensimmäinen ohi, mutta korjaa oman levypallonsa ja 2-0. Appleby. Saarijärvi ajoi voimakkaasti ja vähän siinä näytti, että olisi saattanut virhettäkin olla, mutta pilli ei kuitenkaan soinut. Sarcevic, Joonas Lehtoranta, Cameron Halsey lähtee kohti koria ja heitto jää siinä eturautaan. Hyvin puolustettu Kouvolalta. Paris Horn, tuommoinen pikkunätti rytminvaihdos ja siitä runneri sisään. Hollins. Ja siinä tulee ottelun ensimmäinen virhe. Arttu Saarijärvi yritti ottaa keskusta-ajon pois, mutta käsi oli pikkusen väärässä paikassa. Bojan Sarcevic. Pallo ohi ja Buckles levypallossa. Pledger ajaa todella nätisti korille ja samantyyppinen ratkaisu kuin edellisessä Kouvo-hyökkäyksessä ja tilanne 2-4. Ja tästä tilanteesta tulee askel rikkomus. Horn. Mutta siellä Austin Hollins nappaa pallon ja kyllä se alaspäin siellä lentää sitten. 4-4. Ledger Hornin kautta Appleby. Buggles tekee screenin ja Saarijärvi. Buggles. Ja sama juttu kuin toisessa päässä. Pikkusen liikaa tulee askeleita tässä kohtaa ja Kouvot vaihtaa kentälle Henri Kantonen ja numero 30 ja numero 10 Osku Heinonen. Heinonen on joukkueensa tarkin 3 pisteen heittäjä, eli 50% tarkkuudella. Siellä Hollins pistää layupin ohitse ja ottaa oman levypallon ja toisen kerran ohitse ja sieltä kuitenkin sitten Karhun pallolla jatketaan päätyrajalta. Hollins. Nopeat harhautukset ja jälleen layupi ohi. Se pallo jää selkeästi Kouvojen haltuun. Horn antamassa päätyrajaa. Pledger. Kakkosen yritys ja siellä Washington kyllä käy korkealla ottamassa tuon levypallon. Bojan Sarcevic ja Lehtoranta siinä harkitsi jo hetken heittoa, mutta ei kuitenkaan ottanut sitä. Sarcevic vääntää Osku Heinosta vastaan ja leijappi sisään. Siellä menee ensiksi Paris Hornin layupi ohitse, mutta sitten käy Kantonen sen tippaamassa sisään. 6-6. Washingtonilla pallo alla ja pallo korissa.
Siellä tilanteessa virhe. Devon Washington, ensimmäinen virhe, ensimmäinen joukkuevirhe ja sivurealta jatketaan. Fletcher antamassa palloa sisään. Kantonen. Siinä kentälle tullut Andersen teki screenin Appleby. Ja Andersen hoitaa hyökkäyslevypallon. Kantonen. Andersen. Aivan vapaa kolmonen ja sukkana sisään. 8-9. 4 minuuttia pelattu ensimmäistä neljännestä. Vanttaja. Suhteellisen nätti puolittainen up and under liike siinä ja vasurilla pallo nätisti kuppiin. Kantonen. Fletcher. Ja Fletcher pyörähtää pikkusen liian hätäisesti. Askelrikkomus. Ja Henri Kantonen menee vaihtoon ja Tuomas Hirvonen tulee kentälle. Hirvonen vartioi Sarcevicia. Hollins, Sarcevic. Hyökkäysaikaa 10 sekuntia jäljellä. Sarcevic harhauttelee ja heittää kolmosen sitten lopuksi ohitse. Andersen siellä levypallossa ja Hirvonen tuo pallon nätisti sitä keskeltä suoraan keskelle sukkaan. 10-11. Juho Lehtoranta ja hakee siinä syötöllä Vanttajaa, mutta ei aivan löydä perille tuo syöttö ja Kouvojen päätyreillä jatketaan. Ja nyt uusi kaveri Jade Unruh tuli ensimmäistä kertaa kentälle. Kaverin pitäisi olla suhteellisen kova kolmosten heittäjä, mutta kuuluu sitä koripalloon paljon muutakin kuin kolmosten heittely, eli nyt vähän nähdään. Toki hän on eilen vasta saapunut maahan, että saattaa vielä olla jonkun verran matkajalatkin. Andersen toinen kolmonen vapaasta paikasta ja jälleen sisään. Erinomaisesti hakee Kouvot nyt tuohon kaaren nuppiin heittopaikan ja hyvällä prosentilla on tähän asti pistetty palloa sisään. Pojan Sarcevic, pieni ranneri ja siinä häntä rikkoo Tuomas Hirvonen. Hirvosen ensimmäinen virhe, toinen joukkuevirhe. Ja Karu vaihtaa, sieltä tulee kentälle Cameron Holtz ja tulossa on myös Joonas Lehtoranta. Sarcevicin varmaankin korvaa sitten kun Sarcevic saa vapaa-heitot heitettyä. 10-14, 4,5 minuuttia jäljellä ensimmäistä. Hivenen epätyypillisesti hyvänä vapaa-heittäjänä tunnettu Sarcevic ensimmäinen ohitse on 87% vapaa-heitto tarkkuus tällä kaudella. Ja nyt toinen sisään ja samalla sitten vaihtoon. Paris Horn tuo palloa ylös ja Osku Heinonen tekee screeniä ja Samuli Vanttaja nähdäkseni ottaa virheen. Kyllä näin. Ja KV vaihtoruletti pyörii tiuhaan tahtiin. Sieltä menee Heinonen ja Andersen vaihtoon ja Buckles ja Saarijärvi tulevat kentälle. Takamiehenä Buckles. Paris Horn. Ja Buckles heittää kolmosen. Siellä joutuu Tuomas Hirvonen tyytymään tuollaisen lyöntiratkaisuun ja sen käy Cameron Holtz poimimassa. Ja mitäs tuosta tilanteesta nyt sitten sanoisi? Kova kontakti siinä ainakin oli, mutta joka tapauksessa 2 pistettä Cameron Holtz. Ja siellä ronkkii Samuli Vanttaja itselleen toisen henkilökohtaisen virheen.
13-14, 3.50 ensimmäistä neljännestä jäljellä. Paris Horn antaa Hirvoselle, Appleby. Andro pysyy kohtuullisen hyvin siinä edessä. Sitten saadaan pallo toimittaa Bucklesille tuonne 3 sekunnin alueen rajalle ja sieltä tällainen pieni taaksepäin kaatuva hyppyheitto ja pallo sisään. 13-16. Joonas Lehtoranta. Andro. Ja ensimmäinen kolmonen. Ja ohi menee. Horn, Hirvosen kolmonen. Eetu Rautaan jää sekin, mutta Poukot hoitavat sieltä Saarijärven voimin hyökkäyslevypallon. Hirvonen ajaa korille ja kovat kamppailut oli sillä levypallosta, mutta Cameron Halsey hoitaa homman kuitenkin lopuksi. Siinä no-look syöttö oli sitten kuitenkin suoraan Saarijärven käteen. Paris Horn. Nyt on kyllä tällainen pieni hurlum hei-vaihe menossa pelissä. Hirvonen, Appleby, Buckles siellä Lehtorantaa vastaan ja pikkusen oli liian kova seinä nyt tällä kerralla vastassa, mutta siellä nätisti riistää kyllä Paris Horn sitten Joonas Lehtorannan kädestä pallon. Ja hyökkäyslevypallo, KV:n joukkueen hyökkäyslevypallo. Samuli Vanttaja menee vaihtoon, Austin Hollins tulee kentälle. Ja sieltä Appleby menee vaihtoon ja Fletcher tulee kentälle ja Saarijärvi menee vaihtoon ja Heinonen kentälle. Fletcher, ottelun ensimmäinen kolmonen ohi menee, mutta sieltä käy Oskari Heinonen hienosti hakemassa hyökkäyslevypallon ja Fletcherin toinen kolmonen menee ohi ja siinä oli nippanappa, että Josko Heinonen ottanut kyllä toistakin hyökkäyslevypalloa. Karhun sulkupeli ei nyt aivan ole uomissaan. Lehtoranta Halseylle. Halsey lähtee alle. Ja pistääkin pallon sisään ja samassa tilanteessa Steven Fletcherille ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Molemmilla 3 joukkuevirhettä tässä kohtaa ja Cameron Halsey vapaaheitto viivalla, 1 vapaa heitto. 75% vapaaheittäjä on tämä Halsey ollut tähän mennessä tällä kaudella. Sisään menee tuo, eli tilanne on tasan 16. Vähän vajaa 2 minuuttia jäljellä. Hirvonen tuosi näyttää sieltä kuvion, mitä pelataan. Horn, Buckles. En tiedä, onko Karhu nyt sopinut, että jätetään tuo nuppi koko aika vapaaksi kolmosen heitolle, mutta se oli jo varmaan 4. vapaa kolmosen yritys siltä kohtaa. Joonas Lehtoran pieni ranneri tuohon keskelle ja rautojen kautta sisään. 18-16. Minuutti 20. Ensimmäistä neljännestä. Hirvonen tuo itse pallon ylös ja jälleen Osku Heinonen käy sieltä hakemassa hyökkäyslevypallon ja tuo pallo jää Kouvojen haltuun. Kentälle Kantonen, pallo Rautia Kauhajoen päätyraja. Kantonen tulee kentälle, Hirvonen menee vaihtoon. Kouvojen päätyraja, Paris Horn. Buckles. Sitten Horn. Andro siinä. Ja tässä tilanteessa ei siinä paljon auta väitellä. Joonas Lehtoranta ottaa ensimmäisen henkilökohtaisen virheen. Se on vähän tuo, kun mennään läpsimään ja yrittämään sitä riistoa, niin virheitä siinä helposti tulee. Andro meni vaihtoon ja Pojan Sarsevit takaisin kentälle ja Kouvo pyytää myös vaihtoa. Appleby tulee sisään. Ja Paris Horn kipittää vaihtoon. Buckles. Appleby. Fletcher.
Fletcher suhteellisen siisti vasemman käden viimeistely ja pallo kuppiin. 18-18. Hollins. Omasta kuljetuksesta kolmonen pussiin. Appleby. Pallo kuitenkin ohitse Lehtoranta. 25 sekuntia jäljellä ja tästä tilanteesta Rakeem Buckles ottaa ensimmäisen henkilökohtaisen virheensä Holsi vapaaheitto viivalle. Buckles ensimmäinen virhe, first personal foul, 4. joukkueen virhe. City Market vapaaheitto viivalle Cam Holsi. Sinne se vain rautojen kautta tärisee. Ja Karhu pyytää siellä vaihtoakin tämän tilanteen jälkeen. Näin, kentälle on tulossa Karhun oma kasvatti Perttu Salmi. Ja Joonas Lehtoranta menee vaihtoon. 22,8 sekuntia, eli Kouvojen viimeinen hyökkäys tässä oletettavasti on tulossa. Kantonen tuo siellä palloa ylös. Nyt lähtee screeni kehittymään. Fletcherille pelattiin kolmonen ja mies pistää sen sisään. Sarsevicin viimeinen yritys rautoihin osuu, mutta ei sisään. 23-21. Nyt se on tää. Burger 2 pihvillä ja ainoa Royal-kastikkeella vain 4,50. Syö ennen kuin viedät käsistä. Hesburger ABC Kaupunki. Sitten on aika ottaa. No niin, eli 23-21. Niinkö on tuonut oikein nuo viimeiset pisteet tuonne taululle? Kyllä varmaan. Karhun pisteistä Cameron Holsilla 7 ja Steven Fletcherillä on samat myös 7 pistettä Kouvojen joukkueesta. Ne joilla nämä frisbeet on, niin olkaa hyvä ja ei muuta kuin yrittämään palkintoja. Oi! Pitkä. Viikalla oli ainoa frisbee. Nyt tulee tarkka mittaus. Heitä tuomareita vain siitä. Jaakkoa päähän niin, että kolahtaa. Siinä on ilmeisesti voittoheitto. Onko näin? Kyllä vain. Voittaja löytyi. Kirkka tuote kassin sanota. Käteni osoittamasta suunnasta. Siellä jaetaan palkintoja. Kiitoksia kaikille osanottajille. Etsimme ja löydämme parhaat kodit. JYA Housing. Kiinteistöalan ammattilainen. No niin. 10 sekuntia ja päästään toiselle neljännekselle. Karhulta tulossa Hollins, Washington, Halsey, Sarcevic ja Andrew. Ja Kouvolta Buckles, Saarijärvi, Horn, Appleby ja Fletcher. Ottelu isäntänä tänään Dahl. Näin, toinen neljännes käynnissä. Saarijärveltä pikkusen lepsahti tuo, otti siinä kuitenkin Karhu pelaajaa, niin sen vuoksi ei tullut palautusta ja jälleen kerran. Aika mones kolmonen oli nyt tuosta Kaaren nupista. Buckles heitteenä tällä kertaa. En tiedä onko mies kautattu, että ei ole 3 pisteen heittoa, mutta kyllä nyt pitäisi jo tässä kohtaa uskoa, että kyllä löytyy 3 pisteen heitto. Sarcevic. Sarcevicin kakkonen ja sen käy Holsi sieltä suhteellisen nätisti
nätisti poimimassa ja ajaa korille ja sieltä Bucklesille toinen virhe ja Halsi vapaaheitto viivalle. Myöhästetty oli pikkusen tuo vihellys. Toinen sisään, peli tasan 24. Horn tuo palloa ylös, Sarcevic varjostaa häntä. Siinä oli vähän jalkapallon makua Halsi katkaisi syötön. Jatketaan Kouvojen sivurajalla. Appleby. Nurkka kolmonen sieltä, mutta Buckles taistelee voimakkaasti siellä. Buckles taisteli hyvin siellä hyökkäyslevypallosta ja Matti Eskola harhautti kaikki salissa. Näytti ensiksi Kouvojen sivurajaa ja sitten myöhemmin Kauhajoen sivurajaa. Hollins nurkassa. No, sen käy nätisti Devon Washington tippaamassa sisään. Ja taas on Buckles vapaana ja Andro käy sieltä nappaamassa hyökkäyslevypallon. Se oli erinomainen syöttö Devon Washingtonilta Cameron Halsille ja Halsi kiittää ja painaa pallon alaspäin. Kouvojen aika lisälle mennään. Tilanteessa 28-24. www.finfoam.fi. Rautataikuu Karjoilla. Isot ja pienet metallituotteet laadukkaasti Karjoen metallista. Liity Karhubasket fanclubiin ja anna tukesi joukkueelle otteluissa ja sen ulkopuolella. Ota ilo irti loistavista eduistamme, jotka ovat yksilöoikeudella fanclub ja kannattajajäsenille. Fanclub-jäsenyys maksaa aikuisilta 30 € ja lapsilta 20 €. Elikkä tosiaan tämä Kauhajoen Karhun uusi kaveri Tate Andro tuli eilen paikkakunnalle ja on viime kauden pelannut Unkarissa ja oli nyt sitten vapaana tänne. Ollut koko yliopisto-uransa 40% kolmosten heittäjä ja liki 90% vapaaheittäjä. Että korinteko voimaa Karhu sanoi hakevansa ja nyt sitten nähdään, että onko sitä saatu. Toki yksi pelihän nyt ei vielä todista yhtään mitään, koska matkustusrasitukset ynnä muut ovat kuitenkin tosiasia. Appleby tuo palloa ylös, Andro puolustaa häntä. Tässä tilanteessa Austin Hollins ottaa ensimmäisen virheensä. Ensimmäinen joukkue virhe myös. Liki 2 minuuttia pelattu, 28-24. Harris Horn. Ja Sarcevicin käsistä pallo yli. Jatketaan Kouvojen sivurajalla. Fletcher. Mutta tämä on Halsin pallo puolustuslevypallossa. Sarcevic. Washington Halsille. Ja tollanen puolittainen hook-heitto uppoaa koriin. Appleby. Andersen tekee siinä, mutta pallo Horn.
Ja tarkka 3 pisteen heittäjä Osku Heinonen. Ei pitäisi tulla kellekään yllätyksenä tämä. 3 pistettä sisään, 30-27. Siellä Bojan Sarcevic pikkusen kuljettelee huolimattomasti ja Appleby käy häneltä sitten pallon riistämässä ja nätisti nakkaa pallon donkilla alaspäin. Kouvot vaihtaa, Henri Kantonen tulee kentälle, Appleby, äskeisen riiston suorittaja, menee vaihtoon. 30-29. Holsi tekee screeniä ja tuota korjaa ei hyväksytä. Virhe ennen suoritusta. 30 Kantonen. Ensimmäinen henkilökohtainen virhe. 7 minuuttia suurin piirtein jäljellä nyt tätä toista neljännestä ja pisteen peli. Bojan Sarcevic. Austin Hollins menee korille ja tuo oli kyllä aika siisti suoritus. Kantonen Heinosen kautta, Washingtonin käden kautta Andersenille. Siellä Paris Horn ottaa oman kolmosensa ja tuo karkaa Androhin kädestä yli sivurajan, joten Kouvojen sisäänheitolla jatketaan. 32-29. Fletcher antaa sen sinne Andersenille. Kantonen, Andersen. Ja 3 pistettä. Ei nyt aivan samasta paikasta mistä aiemmat, mutta tuolta sektorilta on nyt aika paljon kolmosia kuitenkin laitettu sisään. Sarcevic antaa Cameron Halsille. Halsi tekee oman ratkaisunsa. Ja siellä toistamisen tämän päivän aikana Devon Washington on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Karu vaihtaa, Joonas Lehtoranta korvaa Bojan Sarcevicin kentällä. Ja myös Kouvot vaihtaa, sieltä tulee Appleby kentälle, sieltä tulee Hirvonen kentälle. Ja Kantonen ja Horn menevät vaihtoon. 4 minuuttia on pelattu toista neljännestä ja 34-32. Näistä lukemista Appleby nostaa Kouvojen hyökkäystä. Onro häntä puolustaa. Siellä Hirvonen ja pallo sisään. Hollins. Joonas Lehtoranta Halsille. Halsi, mutta Unruh käy siellä ottamassa hyökkäyslevypallon. 10 sekuntia hyökkäystä jäljellä. Hollins ottaa heiton ja Korinaus kahinoista Pieti Poikola käy jo pikkusen kuumana, mutta Jaakko Kaunista näyttää, että nyt rauha. Ja Onro menee vaihtoon ja Juho Lehtoranta tilalle. Siellä oli pikkusen miehiä maassa levypallotilanteen jälkeen, mutta tästä minun asemastani ei oikein hyvin näe kyllä, että mitä siellä tapahtuu. Sieltä Tuomas Hirvonen, Appleby kolmonen, mutta ohi Holsi levypallossa. Joonas Lehtoranta, vanttaja tekee pikku screeniä siinä. Hollins, vanttaja. Siellä häneltä käydään pallo läppäsemässä pois, mutta jää Karhun hallintaan ja tuo levypallon saa Kouvot ja mielestäni sillä kyllä oli 2 tahtipysähdys, mutta ilmeisesti ei kuitenkaan ollut, koska askeleet vihellettiin. Lehtoranta Lehtorannalle ja Lehtoranta tuo palloa ylös.
Halsey. Ja siellä kyllä suhteellisen selkeät askeleet oli kyllä nämä. Kovat vaihtaa. Kentälle tulee Buckles ja Horn ja sinne menee Heinonen ja Andersen vaihtoon. Karhu myös vaihtaa Austin Hollins vaihtoon ja Bojan Sarcevic kentälle. Hirvonen, Appleby. Buckles jätetään taas sinne auki. Mutta ilmeisesti ei ole vielä annettu komentoa, että heitto täytyy ottaa pois. Siellä kolmosen yritys Saarijärveltä menee ohi, mutta hyökkäys levypallo Kouvoille. Tuon heiton, syötön torjuu Cameron Halsey yli päätyrajasta. 10 sekuntia hyökkäysaikaa. 4 minuuttia toista neljännestä ja 36-34 tilanne. Saarijärvi, Horn, Buckles. Mutta siellä Samuli Vanttaja pääsee pikkusen täppäämään palloa ja näin Karhun hyökkäys. Nopea hyökkäys tyrehtyy kuitenkin siihen ja melkein jo päättyy riistoon. Karhu kuitenkin jatkaa 10 sekuntia hyökkäysaikaa. Sarcevic pitää palloa. Juho Lehtoranta 3 pistettä, jonka menee ohitse, mutta levypallon käy siellä sitten Vanttaja taas vuorostaan korjaamassa sisään. Hyökkäyslevypalloja ovat molemmat joukkueet nyt kyllä antaneet toisilleen kovin paljon. Appleby, vähän epäortodoksiset Eurostep-askeleet siinä, mutta pallo menee raudasta sisään ja näin 2 pistettä lasketaan, 38-36. Karhu vaihtaa, eli Vanttaja vaihtoon ja Washington kentälle. Toista neljännestä. Tasaisissa merkeissä edetään. Joonas Lehtoranta takaisin Sarcevicille. Cameron Halseyn kolmonen. Ja se oli vähän niin kuin olisi katsonut déjà vu-ilmiötä, eli Devon Washington 3. kerta tämän päivän aikana samantyyppinen suoritus. Hyökkäyslevypallo ja pallo siitä suoraan sisään. Paris Horn. Appleby. Tuota syöttöä ei antanut kyllä Appleby, vaan sen pisti siinä Cameron Halsey, mutta se meni kuitenkin Kouvojen pelaajalle, eli varmaan siitä Appleby syötön saa. 40-38. Sarcevic. Hyvä syöttö Sarcevicilta alle. Cameron Halsey. Suhteellisen varman näköinen puolihuukki siitä sisään. 42-38. Pari minuuttia. Ja nyt tuo tilanne oli kyllä tässä juuri suoraan edessäni tapahtuneena niin täysin selvä. Juho Lehtoranta, ensimmäinen virhe. Joukkovirheitä molemmilla 2, eli suhteellisen siisteissä merkeissä on tätä päivää edetty. Austin Hollins tuli kentälle. Hirvonen. Joonas Lehtoranta puolustaa. Bojan Sarcevic nappaa siitä kuitenkin ohi mennessään pallon. Ja ajaa korille. Pyytelee siinä pikkusen virhettä, mutta pilli ei soi, joten peli jatkuu. Fletcher syöttää Hornille. Devon Washington ja siinä sitten käy Paris Horn estämässä Donkin ja täytyy kyllä sanoa, että oma silmäili ja tästä kulmasta katsottuna niin no enpä sano mitään. Devon Washington vapaa heitto viivalla. Minuutti 38 on toista neljännestä ja
44-38. Buckles. Paris Horn Fletcherin kautta. Hirvosella pallo. Ja tuosta käy sitten Devon Washington ottamassa toisen henkilökohtaisen virheensä. Kolmas joukkuevirhe. Karu vaihtaa Cameron Halsey. Ja Washington menee 2 virheen rasittamana vaihtoon. Hirvonen. Buckles. Paris Horn. Ja Osku Heinosella oli hyvin rakennettu 3. paikka, mutta tällä kertaa pallo meni ohi. Sarcevic, Hollinsin 3. ohi. Viimeistä minuuttia toiselta neljänneksellä. Hirvonen tuo palloa vauhdikkaasti. Edelleen pitää sitä. Ja Osku Heinoselle jälleen rakennettu 3. paikka. Ja mies heittää kerran 50%, niin näinhän se toteutuu. Ensin meni 1 ohitse ja nyt menee 1 sisään. 44-41. Hollins lähtee keskeltä kohti koria ja pikkusen huolimaton viimeistely. Pallo yli ja ohi. Hirvonen. Karhulle jää siinä muutama sekunti vielä aikaa omaan hyökkäykseen. Buckles ei nyt katsonutkaan heittoa tällä kertaa, mutta Fletcher kyllä katsoo ja 3 pisteen arvoisesti katsookin. 44-44. 8 sekuntia. Sarcevic. Ja Sarcevicia rikkoo Tuomas Hirvonen. Se oli Hirvosen toinen henkilökohtainen virhe, 4. joukkuevirhe. Ja pojan Sarcevic pääsee tuosta vapaaheittoviivalle. Kouvat vaihtaa vielä. Kouvat ei enää vaihda. No, siellä oli vaihto pyydetty, niin tuomarista Jarkko Kaunisto on sitä mieltä, että vaihto myös suoritetaan. Hirvonen pois, Appleby sisään. 4,4 sekuntia näiden vapaaheittojen jälkeen vielä aikaa Kouvoilla hyökätä. Ja arvotuloksen jälkeen toteutumisen kisa. Sarcevic pistää molemmat sisään ja nyt sitten Kouvojen hyökkäys ja Appleby tulee tuulispään lailla siellä ja pistää pallon sisään. Olipas upea suoritus kaiken kaikkiastansa. Näin tapahtuu, kun mies on tarpeeksi nopea ja röyhkeä ja itseluottamusta täynnä. Se oli kyllä hieno suoritus Raheem Applebyltä. Ja näin 46-46, eli Devon Washington 14 pisteellä ja Devon Washington 10 pistettä. Ja näin kellot pyörähtivät semmoiseen asentoon, että ollaan valmiina. Ja Karhulta Joonas Lehtoranta, Bojan Sarcevic, Devon Washington, Cameron Holtz ja Austin Hollins. Kouvolta Raheem Appleby. Sitten siellä on Paris Horn, Raheem Buckles. Sitten on Steven Fletcher ja Arttu Saarijärvi. Holsi saa pallon. Ja toimittaa sen Sarcevicin käsiin. Sarcevic. Washington tekee siinä jonkinasteista screenin tynkää. Saa pallon käteensä, mutta siellä Horn ottaa käsillä vastaan tämän Holsin rynnistyksen ja se on hänen toinen henkilökohtainen virheensä ja luonnollisesti ensimmäinen joukkuevirhe tässä kohtaa. Washington, Halsey. Hollins, 3 pisteen yritys ja puhtaasti sukkaan. 49-46. Appleby. Buckles olisi ollut siellä aivan auki alla, mutta Appleby ei näe tuota ja nyt tämä heitto menee kyllä Fletcheriltä runsaasti yli. Hollins suoraan vauhdista 3 ja kun käsi käy kuumana, niin se käy kuumana.
6-0 on aloittanut Karhu tämän toisen puoliajan. Siellä vietiin Saarijärveltä pallo kädestä. Hollins ei sentään nyt ottanut kolmatta kolmosta tuosta heti suoraan. Halsey korjaa, ei hyväksytä, virhe tapahtui siinä ennemmin ja Paris Horn ottaa siitä kolmannen henkilökohtaisen virheensä. Karhun sivurajalla Hollins. Sarcevic, Halsey tekee. Tuo meni kyllä selkeästi Pojanin käsistä yli ja saman näki myös tuomari. No niin, siellä vähän pistetään kansia tiukemmalle. Oliko se se, minkä Pojan äsken kompastui, kun tuo pallo vähän karkasi kädestä. Appleby. Saarijärvi juoksee alta pois. Buckles. Ja Saarijärvelle kulmakolkki ja pallo kuppiin. Hyvin pelattu Kouvoilta tämä hyökkäys. Hyvin sieltä löytyy nuo vapaat 3 pisteen heittäjät. Halsey. Joonas Lehtoranta. Ja nyt läpileikkauksessa Arttu Saarijärven käsi. Siinä varmaan tarttu vähän Halseyn paitaan ja tästä seurauksena virhe. Ja Appleby menee vaihtoon ja Kantonen tulee kentälle. Karhun sisäänheitto. Joonas Lehtoranta. Saa pallon toimitettua Hollinsille. Lehtoranta nurkassa. Ajaa loppuun asti ja pallo liruu kotikoreissa sisään. 54-49. Pari minuuttia pelattu. Ottelun toista puoliaikaa. Devon Washington ja Joonas Lehtoranta siellä tuplasivat. Buckles pallo vapaaehtoviivalle. Pallo ohi ja Hollinsin kädestä. Pallo yli päätyrajasta, Kouvojen päätyrajalla. Osku Heinonen tulee Arttu Saarijärven tilalle. Kantonen antamaan päätyrajaa. Pledger, jota Hollins siinä varjostaa. Bucklesin kautta Horn. Nyt oli hyvä syöttö alle ja sieltä löytyy sitten vapaana 3 pisteen heittäjä. Tällä kertaa Kantosen kolkki pikkusen ohi. Joonas Lehtoranta, Bojan Sarcevic. 3 sekunnin rikkomus. Eli Cameron Halsey kävi siinä pikkusen ahneeksi, kun näytti siltä, että sillä voisi olla pian auki ja eikä malttanut sitten käydä maalatulta alueelta pois välillä. Kantonen tuplataan siihen. Horn tuo palloa ylös. Heinonen. Ja siellä Buckles lähtee donkkiin ja Hollins haastaa donkin, mutta lyö sen verran siinä käsille, että Buckles vapaa heittoihin. Buckles pussittaa varman näköisesti ensimmäisen heittonsa. %65 vapaa heittäjä. Molemmat sisään. 54-51. 3 minuuttia pelattu toista puoliaikaa. Hollins. Halsey ja sieltä lähtee heitto. Mutta tämän hoitaa Pledger vierasjoukkueelle ja sieltä ottaa Bojan Sarcevic itselleen ensimmäisen henkilökohtaisen virheen, toinen joukkuevirhe. Sivurajalla jatketaan.
Buckles ei katsele siitä heittoa, vaikka tilaa olisi kyllä ollut. Osku Heinonen sen sijaan katselee heittoa ja tällä kertaa ohi Hollins saa näppinsä väliin ja toimittaa pallon Joonas Lehtorannalle. Bojan Sarcevic, loistava syöttö. Loistava syöttö alle ja sieltä sitten Devon Washington nousee suoraan ylöspäin ja Parrish Horn ottaa sitä 4. virheen. Appleby tulee kentälle samoin kuin Tuomas Hirvonen. Henri Kantonen menee Hornen ohella vaihtopenkin puolelle. Vapaaheittoviivalla Devon Washington ja vielä sieltä on tulossa Andersen kentälle. Ja Buckles käy välillä ottamassa pikkusen happea ja urheilujuomaa. Devon Washington näytti alkukaudella, että tuo vapaaheittotyöskentely ei oikein suju, mutta nyt on kyllä viime aikoina parantanut huikeasti tuolla saralla ja nuo ovat jo ihan sen näköisiä heittoja, jotka tosiaan menevätkin sisään. Hirvonen tuo palloa ylös. Hollins vaihtuu siinä puolustajaksi. Heinonen. Ja tässä tilanteessa Andersen saa hyökkääjän virheen. Pienestä lonkkatarjoilusta näyttää tuomari. Ja Karhulta kentälle Vanttaja. Ja koska kyseessä oli tosiaan hyökkäyspään virhe, niin vaikka joukkuevirheet ovat täynnä, niin ei tietenkään vapaaheittoja tullut. Siinä oli vähän semmoinen hurlum hei-suoritus loppuun asti. Ensin Austin Hollinsin syötön saa Devon Washington siellä nippanappa pelastettua vielä kentän puolelle. 4 sekuntia hyökkäysaikaa. Ja Bojan Sarcevic ottaa nopean heiton, ottaa rautaan pallo, mutta Hirvosen käsistä sitten pallo siellä päätyrajan päällä ja Karhu jatkaa 14 sekuntia hyökkäysaikaa. Washington. Hollinsille nurkka 3 ja pyörähtää siitä eturaudan kautta ohitse ja Fletcher levypallossa ja tuo itse pallon ylöspäin. Tuosta ei voi olla tuloksena muuta kuin virhe ja näinhän se on. Devon Washington, 3. henkilökohtainen virhe ja Fletcher vapaaheitto viivalla. Virhe third personal foul, 3. joukkuevirhe. Karhu vaihtaa kentälle Juho Lehtoranta. Kosikki Market vapaaheitto viivalle. Numero 22. Joonas Lehtoranta meni vaihtoon ja Juho Lehtoranta tuli tilalle. Fletcher heittää ensimmäisen takarautaan. (56-52), 5,5 minuuttia, 3/4 jäljellä. Pientä prässin poikasta siinä Kouvot koittaa. Pallo kuitenkin saatiin ajoissa yläkentälle. Washington, Sarcevic. Vanttaja tekee siinä kohtuullisen ison screenin. Washington ja 2 pistettä. Siellä tämmöisiä pikkuhälppäysvirheitä, jonka seurauksena kori hyväksytään ja Washingtonille 4. virhe. Fletcherin 2. oli hyvä tuosta ajosta ja yhdellä vapaaheitolla jatketaan. Cameron Holsi korvaa 4. virheen Washingtonin. Ja nyt molemmilla joukkueilla 1 pelaaja 4 virheessä. Parrish Horn Kouvoista ja Devon Washington Karhusta. Fletcher vapaaheitto viivalla.
Ja siitä 3 pisteen hyökkäys. 58-55. Vanttaja. Juho Lehtoranta. Se oli kyllä mielestäni askelrikkomus, mutta tuomarit eivät sitä nähneet, joten kori hyväksyttiin. Andersen nupin päästä, mutta tällä kertaa ei. Ja siellä Pojan Sarsevits nappaa Rahim Ablebia paidasta kiinni. Joukkuevirheet on täynnä, joten mennään vapaaheitto viivalle. Appleby. Ja Karhu vaihtaa. Hollins vaihtoon ja uusi mies Unruh kentälle. Appleby. Normaalisti kyllä erittäin tarkkakätinen vapaa heittäjä, vähän vajaa 90%, mutta nyt ensimmäinen ohitse ja myös toinen ohitse ja sieltä Kouvat kuitenkin hoitavat itse. Tuomas Hirvonen hoitaa levypallon, mutta sitten Appleby epäonnekseen astuu sivurajan päälle ja näin Karhu selvisi tuosta levypallon menetyksestä säikähdyksellä. Sarsevits. Juho Lehtoranta. Halsey. Ja se oli aika harvinainen näky. Halsey syöttää hyvin. Se ei ollut se harvinainen osuus, mutta vanttaja donkkaa. Näitä kun näkisi vähän pikkusen enemmänkin pitkältä mieheltä. Aina kun mennään koria kohti, niin palloa alaspäin vain. Siinä oli aika erikoinen kuvio Pletcheriltä. Vähän pyöräytti kättä siinä Karhun hyökkäjän ympäri, mutta peli jatkuu. Vanttaja sai tuosta donkista sen verran itseluottamusta, että heitto lähti, mutta ei sitten osunut sisään asti. Andersen korin alla ja askel rikkomus. Buckles ja Saarijärvi tulee kentälle. Andersen ja Pletcher sivuun. 62, 55, 3:37, kolmatta neljännestä. Kouvat jatkaa tuollaisella miesprässin tyyppisellä pienellä painostuksella. Juho Lehtoranta tuo pallon yläkentälle. Ei oikein meinaa pysynyt pallo käsissä, mutta pysyy kuitenkin. Ja se oli ihan selkeät askeleet. Tukijalka oli valittu ja sitten sitä samaa jalkaa liikutettiin siinä ensimmäisenä, niin sivurajalta mennään. Hirvonen nostaa Kouvojen hyökkäystä. Buckles. Ja Hirvoselle 3 pisteen heitto. Ja siellä käy Buckles nappaamassa hyökkäyslevypallon. Vanttaja puolustaa kohtuullisen hyvin tähän asti. No nyt. Ei, kyllä puolustaa hyvin loppuun asti, sillä tilanteesta Bucklesille loppujen lopuksi sitten askeleet vihelletään. Tilanne on nyt ollut staattinen 62-55 hetken aikaa. Andro syöttää ja Sarsevits pistää kolmosen sisään. 65-55. Hirvonen. Saarijärvi, mutta Lehtoranta hoitaa levypallon ja hoitaa sen Sarsevitsille, joka tuo pallon yläkentälle. Oistava syöttö Sarsevitsiltä. Aivan upea syöttö kyllä. Cameron Halsey 2 pistettä ja tässä kohtaa Pieti Poikola ottaa Kouvolalle aika lisän. 67-55. 2:24 kolmatta neljännestä jäljellä.
Siinä hetken aikaa oli vähän tällainen staattisempi vaihe, ei pelitapahtumien osalta, mutta korinteon osalta. Kumpikaan joukko ei oikein tahtonut osua. Mutta nyt sitten Karhu on parissa hyökkäyksessä taas pisteitä tehnyt ja näin saanut eron kasvatettua 12 pisteeseen. Ja tässä salissa joutuu 4. päivä Raskasta joulua -konsertti. Silloin esiintymässä Marko Hietala, eli se Rydde, Antti Railio ja kumppanit. Raskasta joulua -konserttikiertue 4. päivä joulukuuta tässä salissa. No niin, Kouvojen päätyrajalla jatketaan. Jahka saadaan vain pelaajat kentälle. Saarijärvi kipittää sinne nyt sitten hakemaan palloa. Anteeksi, siis Kantonen tietenkin. Ja Bojan Sarcevic kiroaa siellä varmasti serbiaksi itselleen nyt tällä hetkellä, koska pallo oli kyllä hänen näpeissään jo, mutta sai sen sitten siitä pomputeltua ylös. Yli päätyrajasta. Hirvonen. Fletcher. Buckles. Ja Buckles. Siinä tuomarit neuvottelevat toisella tuomarilla siellä käsi nyrkissä ja toisella käsi suorana, eli nyrkki voitti tässä kohtaa, eli tilanteesta Samuli Vanttajalle 3. henkilökohtainen virhe. Ja Raheem Buckles menee vapaaheittoviivalle. Karhu pyytää vaihtoa. Vanttaja vaihtoon. Austin Hollins tulee kentälle. Buckles pussittaa. Molemmat ja näin ero 10 pisteeseen. 2:08 kolmatta neljännestä. Andrew tuo palloa ylöspäin. Kantonen varjostaa häntä. Lehtoranta. Hollins. Siinä Bucklesin riiston yritys kostautui nolosti, eli Holsi pääsi hänestä ohitse ja syötti Lehtorannalle alle. Ja Lehtoranta nostaa hieman onnekkaastikin 2 pistettä, mutta kaikki korit lasketaan. Ja lisäksi siellä sitten tulee myös Kouvo-pelaajalle virhe, eli 1 vapaa heitto. Ja Juho Lehtoranta pussittaa tämän. Oli Lehtorannan ensimmäiset pisteet tähän otteluun. Andrew Kantonen. Sarcevic. Ja siellä Hirvosta vastaan Buckles. Holsi. No siellä olisi Buckles aivan alla auki, mutta ei vain porukat näe häntä siellä. Mies yrittää viittelöidä, että syöttäkää nyt sitä palloa, mutta kukaan ei tosiaan sitä sinne syötä. Ja toisessa päässä Austin Hollins käy sitten tällaisilla hidastetuilla loikilla nappaamassa 2 pistettä sisään. Kantonen. Ja pallo Hollinsin kädestä yli. Karhu vaihtaa Joonas Lehtoranta kentälle, Bojan Sarcevic penkin puolelle ja sieltä myös Kouvot vaihtoi. Kentälle taisi tulla Fletcher. Bucklesille aina vain tarjotaan tuota heittomahdollisuutta. Taas olisi mies alla aukean, nyt hänet siellä nähdään ja Kantonen syöttää, Buckles päättää. Koomisen näköistä välillä, kun siellä iso mies pomppii aivan auki korin alla ja kukaan ei näe. 72-59, viimeistä minuuttia viedään kolmannelta neljännekselle. Andrew lähtee ajamaan, antaa siinä loistosyötön Holsille ja Holsi päättää tämän varmasti.
Applebyltä erinomainen harhautus. Harhauttaa siinä keskelle ja Hollins menee tähän ja sitten sitä seuraa donkki. Hollinsilla kyllä vähintään yhtä hyvä harhautus, mutta nyt ei Holsi ollut siellä sitten aivan valmiina. Mikähän tämä oli? Pallo jää joka tapauksessa Kouvojen hallintaan. Siellä oli vähän alley-oopin yritystä, mutta ohi meni ja nyt Hirvonen ottaa sitten 3 pistettä. Buckles ottaa hyökkäyslevypallon ja hyökkäyslevypallosta tulee 2 pistettä. Karhu 20, Austin Hollins. Ja Hollins ottaa vielä tilanteessa virheen. K-City Market vapaa heitto viivalle korin tehnyt Rakim Buckles. Ja Rakim Buckles. 1 vapaa heitto. 74-63. 2,8 sekuntia on enää jäljellä tätä kolmatta neljännestä. Ja Buckles jatkaa varmaa työskentelyä vapaaheittoviivalta. On Rupp siellä yritti viimeistä heittoa, mutta tämä jää reilusti vajaaksi. 74-64, eli 10 pisteen erolla lähdetään sitten neljännekseen. Sitten otetaan vuoroon Janoinen leipuriheittokisa. Täällä on yksi heittäjä, jonka tarkoituksena on saada palloa koriin. Yksi heitto tuosta kaaren reunalta. Näin. Siitä on tienattu jo 1 lahjakortti. Sitten vapaa heittoviivalle. Ei, sitten 3 pisteen kaarelle. Jos 3 menee, tulee 20 € lahjakortti Janoiseen leipuriin. No niin, jonottaako? Wow! Onko levy ehjä? Sisäliikuntakausi on nyt käynnissä. Polisportissa harjoittelet 2 laadukkaassa ja 2 muuta otteluhan tänä iltana on menossa, eli Pyrintö Seagulls ja BC Nokia KTP. Ja siellä mennään lievässä Seagulls-johdossa Tampereella ja Nokialla kotijoukkue vie sitten pikkusen selkeämmin. Silloin fanibussi lähtee liikenteeseen. Ilmoittautumiset Pertti Holmalle. Lisätiedot tuosta. Nokian ottelu oli tänään pikkusen myöhässä näitä muita otteluita johtuen siitä, että KTPn bussi oli hajonnut matkalla Nokialla. Karhu jatkaa viisikolla. Andrew, Sarcevic, Halsi, Vanttaja ja Juho Lehtoranta. Kouvolta tulee Appleby, Horn, Heinonen, Buckles ja Fletcher. No niin, Kouvojen sivureilla. Kouvojen sivureilla puolesta kentästä aloitetaan ja se pikkusen meinaa karata Applebyltä, mutta 8 sekuntia siinä on aikaa viedä se kuitenkin yli puolen kentän suoraan ja sitten Appleby pistää kaasun pohjaan ja niin vain meni aika kevyesti ohitse Andruhista. Apupuolustusta ei ollut, mutta tuo on kyllä semmoinen asema, josta apupuolustusta on aika hankala antaa, eli siinä ei vain saisi 1-1 hävitä. Sarcevic. Lehtoranta syöttää Holsille. Andrew suoraan. Hieno syöttö pojan Sarcevicille ja se oli varmaan Andrewin toinen syöttö tähän otteluun. 77-66, minuutti pian täyttyy viimeistä tai neljännestä. Tiedä onko se viimeinen vielä. Siinä oli pitkät kädet edessä. Samuli Vanttaja nosti vain kädet ja pallo tuli siihen. Ei tarvinnut kuin pitää. Holsille syöttö, mutta tämä kori hyväksytään. Buckles käy sen torjumassa siinä kohtaa, kun pallo oli ottanut jo levyyn, niin korin hyväksyntä on sitten aika automaatio. 79-66. Heinonen saa semmoisen hyppypallon nurkkaan ja sitten Andrew ottaa siinä
virheen. Se on hänen ensimmäinen henkilökohtainen virheensä. Ensimmäinen joukkuevirhe. Sivurajalta Heinonen antaa Paris Horn, ottaa vastaan. Se oli kyllä aika siisti liike Paris Hornilta. Harhautti kaikki pelaajat ja vei pallon sitten tuonne levyn toiselle puolelle. Andrew ei. Hyvän näköinen tuo heitto, mutta ei ole vielä osoitteeseen löytänyt. Appleby on ehkä pikkusen liian nopea kaveri kyllä tälle uudelle vahvistukselle. Sieltä vain pallo pomppaa ohitse, mutta Paris Horn saa sen Osku Heinoselle, mutta Heinonen ei saa palloa sisään ja Applebyn putback donkki menee myös takarautaan ohitse. Niin. Ja nyt levypallotilanteessa sitten Osku Heinoselle tulee virhe. Rikkoo Cameron Hallsia siinä. Näyttäviä suorituksiahan nuo, vaikka pallo menee ohitsekin, kun siellä miehet pomppii yli koriraudan tason. Joonas Lehtoranta kentälle ja Kouvolta tuli Tuomas Hirvonen. Devon Washington 4 virheellä tuli myös kentälle. Vanttaja. Hollins. Hollins pistää sellaisen oivallisen kierteen tuossa ja oli kyllä hyvä suoritus tämäkin. 81-68, 7-40. 4/4 mennään. Appleby, hän ei oikein tommonen kaukoheittäjätyyppi ole ja siinä kyllä Joonas Lehtoranta pelasi ensiksi aika hyvin, antoi löysää, mutta sitten meni kuitenkin siihen lähelle ja ottaa sitä itselleen virheen. Toinen henkilökohtainen, toinen joukkuevirhe. Ja Kouvolta kentälle Saarijärvi ja Appleby meni vaihtoon. Buckles, Hirvonen, Vanttaja. No nyt löydettiin sitten Buckles sieltä alta. Mies on rullannut lähes joka screenin jälkeen tosi hyvin tuonne korin alle, mutta Kouvojen takamiehet ei nyt sitten vain ole löytäneet häntä. Hollins, siinä tulee pikkusen epätasapainoa Saarijärvelle, mutta Hollinsin heitto ei rautaa, ei lautaa, mutta tuota voisi kyllä sanoa highlight-tason suoritukseksi. Aivan loistava puolustuksen paluu Hollinsilta ja mahtava blokki. Ja tästä kohtaa sitten Kouvot vielä ottaa askel rikkomuksen, joten 81-70 tilanteessa Kouvojen aikalisä. Ja 7:04 on nyt 4/4 jäljellä. Oli kyllä Hollinsilta kohtuullisen hyvä suoritus tuo ensiksi oma heitto. Ei rautaa, ei lautaa, ei mitään, mutta saman tien mies lähti kuitenkin puolustukseen ja tuo blokki oli kyllä semmoinen maailmanluokan suoritus, että uskoisin, että päätyy varmaan tämän ottelun highlight reeliin. Aamu alkaa 4. Ilkan digilehti on tilaajien luettavissa jo kello 4 aamulla missä tahansa. Yhteistyössä Kauhuvaskutin kanssa. No niin. Karhun päätörajalla sitten jatketaan ja Pieti siellä yrittää käydä nyt sanomassa tuomareille, että miehiä hakataan siinä käsiin, mutta saa nähdä nyt sitten, johtaako tämä protestointi sen kummempaa. Lehtoranta tuo pallon yli. Bojan syöttää Vanttajan kautta takaisin Bojanille. Ja Joonas Lehtoranta 3 pistettä. Siinä pari kertaa syötettiin kaarella palloa ja sitten tuli heitto. 84-70. Tuomas Hirvonen. Arttu Saarijärvi.
Buckles siinä kuljettelee vähän kenkiinsä. Nyt on Washington hyvin paikalla, mutta Buckles sieltä pyörähtelee ja pistää pallon kuppiin. Washington 4 virheellä ei pystynyt juurikaan mitään puolustustoimenpiteitä tekemään. Tai toki olisi pystynyt, mutta haluaa ehkä vielä jonkun minuutin pelata tässä. Siellä Hollins syöttää ja Vanttaja hämää, että meinaa donkata, mutta ottaako sitten alas heito ja heittää sen muuten vain sisään. Vanttaja vastaan Hirvonen, vähän pientä mismatchia, mutta sieltä pääsee Joonas Lehtoranta pallolle. Tuosta ei sen kummempaa synny vielä. Vanttaja 3 pistettä. Mutta Hollins hoitaa levypallon ja lähtee sitten itse suoraan korille. Puhdas torjunta. Paris Horn. Fletcher ei ole aivan normaali kolmosmääriin päässyt, mutta kyllä mies silti heittää osaa, kun vapaa paikka siunautuu. 86-75, 11 pinnaa ja 5 minuuttia, vähän rento jäljellä. Hollins. Nyt on yli kyllä tuokin, mutta ehkä se olikin sitten syöttö kuitenkin. Ei, kyllä se heitto oli. Kouvat hoitaa tämän puolustuksen hyvin. Horn, oma kolkki ja siitä pääsi ikään kuin omasta rytmistään pari pompautusta ja heittoja sisään meni. 8 pistettä. Jännittävää peliään tässä meille tehdään vielä. Sieltä tuli nyt kyllä Devon Washingtonilta hyvä syöttö Austin Hollinsille, joka lähti vähän niin kuin donkkia hakemaan, mutta sen verran köykäinen kaveri, että siinä oli Buckles alla ja Bucklesille sitten virhe tilanteesta. Se oli Bucklesin 3. virhe. Vapaaehtoissa Hollins. Hollins on semmoinen 71% vapaaheittäjä tällä kaudella ollut tähän asti. Toinen kuitenkin oitse. Fletcher tuo pallo. Heinonen Hirvoselle ja Andersen tekee screeniä. Fletcher väittäisi, että heittohan tästä kyllä tulee. Ja niinhän se tulikin. Washington levypallossa. Hollins pistää kaasua pohjaan ja sitten jarrua pohjaan. Holsi. Lehtoranta, Juho. Siinä Holsi heittää ohi ja Washington tulee voimakkaasti hyökkäyslevypalloon ja hankkii siinä Andersenille virheen. Eli kyllä hyökkäyslevypallossa siinä aina kannattaa mennä. Hollins. Juho Lehtorannalta Joonas Lehtorannalle, mutta pallo itse Andersen levypallossa. Appleby pistää kaasun pohjaan ja pikkusen otti siinä turhaa taaksepäin. Antoi mahdollisuuden Lehtorannalle torjua tuon heiton. Siellä Joonas Lehtoranta teki Applebylle ja ajoi ohitse, pisti pallon kuppiin. 89-78, 3 ja 15. Se oli aika riskialtis jättö Hirvoselta, mutta päätyi Kouvojen käsiin. Heinonen, Appleby ei lähde heittämään, mutta Hirvonen lähtee ajamaan ja sitten tulee virhettä. Karu 20, eli Austin Hollins. 4. henkilökohtainen virhe. Devon Washington vaihtoon ja Pojan Sarcevic kentälle. Hollins pelaa nyt 4 virheillä.
Samoin kyllä kuin Paris Horn, joka on aika pitkään ollut kentällä kyllä 4 virheen rasittamana. Buckles, Horn. Pletcher. Se oli vähän semmoinen showcase-heitto kyllä kaiken kaikkiastansa. Ja Pletcher siinä käy sanomassa, että häntä käsille lyötiin. Mutta sanoisin kyllä näin, että kun pelaaja hyppää nuon paljon taaksepäin heitossa, niin silloin sitä kyllä harvemmin virhettä tulee, mutta sitten tuosta mussuttamisesta kyllä seuraa tämä, eli tekninen virhe. Bojan Sarcevic pistää 1 pistettä siitä vapaaheittoviivalla, 90-78. Sarcevic nostaa Karhun hyökkäystä. Ja Bojan Sarcevic, vähän semmonen jämerän näköinen tilanne oli. Siellä Appleby ottaa virheen. Sarcevic pistää pallon kuppiin ja jatkaa sitten vielä yhdellä vapaaheitolla Kouvojan aikalisen jälkeen. Laadukasta ääni- ja videotuotantoa sekä internetsivustojen valmistusta. Fiksumedia.fi. Tuleeko sulle joku 92-78 ja 2:45 näyttää pelikello tällä hetkellä. Samsung puhelimet? Sopivasti Veikon koneesta. Bojan Sarcevic on tällä toisella puoliajalla kyllä kohtuullisen hyvin laittanut nyt sitten pisteitä. 7 oli ensimmäisen puoliajan jälkeen ja nyt on 16 kasassa ja 17 roikkuu tuossa viivalla ilmassa vielä. Kouvojen paras pisteiden valossa on ollut tähän mennessä Buckles ja sanoisin kyllä, että hänellä olisi vähän enemmänkin pisteitä, jos vain takamiehet olisivat hänet siellä korin alla spotanneet. Buckles tuleekin nyt kentälle. Ja Bojan Sarcevic 1 vapaa heitto. Se menee sisään. Bojanilla 17 pistettä kasassa. Horn. Pletcher. Heitto olisi varmaankin nyt pian tulos. Näin. Ei kovin kummonen ennustaja tarvitse olla, että voi tämän pistää ja Pletcher kuitenkin laittoi erittäin kovan heiton sinne sisään. Mutta noita käsiä ei saisi kyllä laittaa tuonne pelaajien väliin. Pletcherin 3. virhe siinä ja joukkuevirheet täynnä, heitetään 2 vapaa heittoa. Bojan jatkaa tarkkaa työskentelyä vapaaheittoviivalta. Ja näin. Appleby tuo palloa ylös ja Buckles olisi siellä taas alla aivan vapaana. Mutta Appleby saa itsekseen pallon niin, että kävelee sivurajan päältä ja luovuttaa siinä Karhulle pallon hallinnan. Bojan tuo palloa ylös, Paris Horn häntä siinä varjostaa. Austin Hollins, Cameron Halsi tekee screeniä Lehtorannan kautta Sarcevicille. Selän takaa syöttö ja sieltä sitten Halsi pistää vielä Hollinsille donki. Se oli semmoista silmäkarkkia koripalloa parhaimmillaan. Pallo pyöri usealla pelaajalla ja toisessa päässä kuitenkin tämän tylysti kuittaa Buckles 3 pisteen korillaan.
Jälleen siitä samasta paikasta, mistä nyt on pikkusen hiljaisempaa ollut toisen puoliajan aikana kuin ensimmäisellä puoliajalla. Sarcevic, kiirushan ei Karhulla tietenkään nyt ole tässä kohtaa, minuutti 20 jäljellä. Lehtoranta, Joonas Lehtoranta lähtee korille. Siellä ei levypallo taistelee lopulta Osku Heinosen käsiin. Fletcher oli siellä, Buckles oli siellä tilanteessa hyvin mukana kanssa ja sai pallon tököttyä Heinoselle ja Bojan Sarcevic ottaa tästä kolmannen henkilökohtaisen virheen, joka on sitten 4. joukkuevirhe ja Karhu vaihtaa vielä, Andrew tulee kentälle ja Lehtoranta menee sivuun. Hirvonen, Fletcher ja kolmonen sisään. Mies aloitti vähän ottelun nähden liian myöhään tämän oman kolmosrallinsa. Toisaalta, että onko nyt sitten tämä niin sanottu garbage time. Eli pitää omat tilastot pistää kuntoon, mutta toisaalta peli on vain 10 pisteen peli ja minuutti, että kyllä näitä on ennemminkin tällaisia otteluita vielä tässä kohtaa käännetty. Mutta ei tällä tavalla, että hyvät vapaaheittäjät päästetään viivalle. Holsi kuitenkin kuuluu Karhun vapaaheitto parhaimmistoon. 98-87. Ja ero 12 pisteeseen. Siellä Appleby tulee takaisin kentälle ja Buckles menee vaihtoon. Fletcher ja 3 pistettä. No nyt tällä kertaa ohi. Ja kyllä se Paris Hornin kädestä sitten lopuksi yli menee. Ja Karhun päätyraja. Siinä oli vähän semmonen näpärä syöttö ja Osku Heinonen ottaa Paris Horn ja Fletcher ja 3 pistettä ja 3 pistettä. Fletcher on tässä loppupelissä nyt sitten intoutunut taas tosiaan ottamaan ne normaalit heitot. Karhulla on vähän vaikeuksia saada palloa etukentälle, mutta kyllä se sitten lopulta onnistuu. 99-90. 10 sekuntia tätä hyökkäystä jäljellä ja ottelua alle 20 sekuntia. Appleby. Varma 2 pistettä. Andrew. Kiitos hyvä yleisö. Karhun seuraava peli 6 pistettä. Silloin vierailijaksi BC Nokia. Ja näin hyvä yleisö. 99-92. 7 pisteen voitto kotijoukkue Karhulle. Ja Steven Fletcher oli sitten loppujen lopuksi kuitenkin ottelun paras pistemies, 26 pistettä. Buckles 23 pistettä. Karhusta Cameron Halsey 24 pistettä ja Austin Hollins 22. Bojan Sarcevic 19 pistettä ja Devon Washington 14. Ja Buckles palkitaan Kouvojen parhaana. Mies tosiaan teki 23 pistettä. Ja kotijoukkueesta palkitaan Bojan Sarcevic. Karhulan ottelut jatkuu seuraavaksi vieraspelillä Salon Vilpasta vastaan lauantaina. Ja Kouvot pelaavat kotonaan sunnuntaina 27. päivä Lapuan Kopria vastaan. Tämä varmaan oli tältä osin nyt tämä ottelu sitten käsiteltynä, joten kiitoksia teille ja tervetuloa uudelleen Fanseat-lähetysten pariin.